Huomenta kaikille tasapuolisesti ja minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tähän Sokra- ja Solmu-hankkeiden aloitusseminaarin toiseen päivään. Osallistu ja osallista otsikolla mennään. Minun nimeni on Eila Linnanmäki, työskentelen THL:ssä eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella yhdenvertaisuus- ja osallisuusyksikön päällikkönä. Ja tänään olen täällä seminaarissa puheenjohtajana tämän päivän. Ja tervetuloa myös kaikille niille, jotka seuraavat tätä seminaaria verkon välityksellä. Kuuluuko tämä nyt ihan hyvin kaikille takarivissäkin oleville? Ja tähän seminaariinhan on mahdollisuus myös osallistua twiittaamalla hashtagillä osallisuusseminaari. Eilen ilmeisesti on käyty aika vilkastakin keskustelua myös siellä verkossa. Nyt käynnistyvällä ESR-ohjelmakaudella on todella vahva, aiempaa vahvempi panostus nyt tähän teemaan sosiaalinen osallisuus ja köyhyyden torjunta. Peräti joka viides euro koko rahoitus instrumentista ohjataan näitä teemoja edistävään toimintaan hankkeissa ja tässä toimintalinja vitosessa. Tämä työllistyminen ja työllistymisen tuki on tietysti edelleen hyvin vahvasti näiden ESR-hankkeiden tavoitteena. Se ei ole siitä mihinkään muuttunut. Ja työ- ja toimintakyvyn parantaminen on varmasti keskeinen väline tässä toiminnassa. Mutta tässä toimintalinja vitosessa on nyt tosiaan vahvasti pidetään kiinni siitä, ja rahoittajan selkeä tahto on siihen, että pidetään kiinni myös niistä ihmisistä, joilla ei ehkä ole koskaan mahdollisuuksia tulla sijoittumaan vapaille työmarkkinoille palkkatyöhön. Tämän työn käsitteen on ikään kuin joustettava ihmisen mukaan. Tästä puhuttiin eilen vilkkaastikin ja tästä pidetään kiinni. Merkittävähän on, että jokaisella ihmisellä olisi mielekästä tekemistä omien kykyjensä mukaan, joka sitten toiminta hyödyntäisi hänen yhteisöään ja häntä itseään. Ja sosiaalinen osallisuushan on hyvin laaja käsite. Tätä eilen meille valotti Sakari Kainulainen ja Juho Saari puheenvuoroissaan. Eli laaja käsite, jota voidaan lähestyä monesta eri näkökulmasta. Mutta lyhyesti sanottuna sehän on mukana olemista, toimintakykyä, pärjäämistä elinympäristöissään ja arjen askareissaan. Osallisuus on sitä, että on osa yhteisöään ja yhteiskuntaa. Myös palvelujärjestelmässä, mikä on tietysti tässä näissä ESR-hankkeissakin aivan keskeinen tavoite, että ihminen on osallinen palvelujärjestelmässä, niin siinä omassa asiassaan kuin myöskin sitten palveluiden suunnittelussa, toimeenpanossa ja arvioinnissa koko tällä kentällä. Se on aika haasteellinen tavoite, mutta yritetään tähän tähdätä. Mä näkisin, että tässä toimintalinja viitosen hankkeissa niin tämä sosiaalinen kuntoutus ja osallistavien työmenetelmien kehittäminen nousevat varmasti vahvaan rooliin. Tästäkin puhuttiin jo eilen seminaarissa. Tosiaan eilen oli vilkasta keskustelua, aktiivinen osallistuminen, mikä on tässä tärkeää meidän teemassa tähän seminaariin. Ja me kuultiin tosiaan näistä tavoitteista ja myös aika ainutlaatuisella tavalla kuultiin rahoittajien suusta, että mitä he näiltä hankkeilta haluavat, toivovat ja minkälaisille hankkeille rahoitusta tullaan myöntämään. Ja on jo itse asiassa myönnetty
myönnetty. Ja tässä salissa on tänään varmaan aika paljon joukossa toimijoita, joille on jo tämä myönteinen päätös tullut. Tänään meidän otsikko on koordinaatiosta potkua hanketyöhön. Ja tosiaan tämä on Sokra- ja Solmu-hankkeiden aloitusseminaari. Nämä ovat isoja koordinaatiohankkeita ja tutkimuskehittämishankkeita, joiden ehdoton tarkoitus on palvella hanketyöntekijöitä. Teitä kaikkia, jotka siellä hankkeissa teette näitä asioita, ja yhdessä on sitten mahdollisuus todella saavuttaa näitä aika isoja haasteellisia tavoitteita. Ja mennään näihin käytännön asioihin tänään aika sitten syvällekin. Ja teillä kaikilla on 1000 taalan paikka nyt kysyä, esittää näkemyksiänne näille hanketoimijoille. Täällä on pitkä rivi vihreäpaitaisia henkilöitä, joita voitte ahdistella erilaisilla kysymyksillä ja näkemyksiänne esittää heille, koska tämä on sitten se tapa meidän yrittää sitten näissä hankkeissa tavallaan tarjota sitä parasta palvelua teille tämän koko hankekauden aikana. Tämä on pelin henki. Tulikohan sanottua kaikki asiat, mitkä tässä piti aloituspuheenvuorossa näistä käytännön asioista. Varmaan kuullaan sitten tänään aina joka vaiheessa lounaista ja muista. Eli mennään tähän suoraan asiaan. Eli Sokra- ja Solmu-hankkeet esittäytyvät ja henkilöstö esittäytyy. Ja kysymys kuuluu, miten koordinaatiohankkeet tukevat rahoitettavia hankkeita ja mitä hankkeet tästä koordinaatiohankkeista sitten hyötyvät. Ja Anna Ketotokoi ja Minna Savinainen, hankkeiden projektipäälliköt, tulevat vetämään tämän osion. Ja aikaa meillä on tähän vaiheeseen nyt varattu kello 11 saakka, ja te sitten junailette tämän. Ja tosiaan pidetään koko päivän hyvin avointa vuorovaikutteista seminaaria. Tämä on se osallistumisen paikka, ja aina kun pyydätte puheenvuoroa, niin pyydän teitä sitten odottelemaan hetken aikaa sitä mikrofonia, jotta kaikki tuolla verkon ääressäkin kuulevat tämän puheen ja kysymykset. Ja esitelkää sitten myöskin lyhyesti itsenne siinä kohtaa. Mutta toivotan näin teille kaikille antoisaa seminaaripäivää, ja luovutan nyt sitten Annalle ja Minnalle tämän foorumin. Olkaa hyvä.